Morjesta YouTubelle. Tehdään uutta vlogia taas tänne nyt. Pikkusen on tullut taukoja tosiaan noista videoista. On tuo niskavamma vaivailu, mutta puhutaan siitä tänään vähän lisää. Ja tänään olisi tarkoitus mennä reenailemaan. Luultavasti käytössä Koukolla heittää jumpa tänään, se on lähempänä. Niin saadaan siinä tehtyä vähän ehkä tämmöisillä eristävämmillä liikkeillä reeniä nyt kun on tuo niska vaivailut. Aamuisin otetaan vitamiini, tämmöisiä ihan perus monivitamiini. Tää on lähinnä tämmönen vähän niinku vakuutusvitamiineista. Ei oo väliä, ei tarvii olla mikään erityisen laadukas, kunhan siinä on vähän noita kateetaan. Mä syön monipuolisesti, niin se riittää. Sitten D-vitamiineja, tää on nää 100 mikrogrammasia. Mä oon 50 mikrogrammaa syönyt lisättyä nyt, eli puolikkaan tämmösen tai joka toinen päivä yhden, niin sillä mun D-vitamiini on ollut nyt 5 ylärajalla. Tietysti mulla tulee D-vitamiinia sitten päivittäin. Mä syön tämmösen K2-vitamiinin. Tässä on 200 mikrogrammaa K2-vitamiinia ja sitten 20 D-vitskua. Eli se on 70 yhteensä. Sitten kalaöljyä otan, siitä tulee semmonen 20-25. Eli karkeasti 100 mikrogrammaa D-vitamiinia päivässä niin pysyy viitteessä siellä ylärajan puolella. Olisiko ollut 114 nyt D-vitamiiniarvo. Mutta aamupala on tässä tämmönen. Ekana tälleen kun herää, niin hörppäsen ihan vettä. Tämmösen puolisen litraa jonkun pyyhkäsen alas. Sitten sen jälkeen kahvikupponen. Aamupala nyt on niinku tuossa. Kaurapuuro, sitten on mustikoita, banaania, mantelilevitettä, suklaa, isolaattia, 2-3 grammaa mineraalisuolaa ja sitten pellavasiemen rouhetta. Sitten on appelsiini täysmehua kaveriksi. Tuo vetää sen tossa ja tänään jo aamupäivälle, kun tuossa lähinnä puhelimen kautta hoidettavia työjuttuja, niin lähden sitten vähän aiemmin reenaan. Anuka ei tänään pääse ajoissa, niin ei mennä yhdessä tänään reenaan. Niin mennään tohon Palokan Koukolle. Kerkee nopeammista kotiin ja takaisin tuohon jatkaa töitä. Siinä on myös semmonen hyvä Davidin vipuvarsi vastauteenveto selälle, mitä tykkään tehdä nyt kun vähän muuttanut noita reenejä itelle. Niin mä teen sen selälle. Painotan vähän tohon latsiin. Haluaisin silleen, että kun tuplahaukkaritkin jännittää tai varsinkin selää avaa eestä, niin että se vähän se fysiikka paranisi tavallaan silleen tuolta kainalon alta se latsi. Et itellä on hyvä paksuus selässä ja latsit lähtee alalta, mutta mä haluaisin, että etupuolelta vähän paremmin saisi sitä auki. Niin koitetaan suosia noita alta tulevia vetoja ja latsille kohdistuvia soutuja enemmän. Että nyt on niska kipuilun takia mä jätän ton maastaveon suorin jaloin reenistä pois, että se tuo aika kovaa painetta tuohon niskalle ja venyttää niinku silleen, että se vähän tuottaa kipua, niin jätän sen pois, mutta se ei varsinaisesti haittaa, kun se pitkät selkälihakset ja niinku selän paksuus on itellä ihan hyvä, kun katsoo tuossa dietilläkin kireänä kuntoon, että se ei sinällään haittaa, mutta pikkumuutoksia tosiaan reenissä, myös tuossa vetävien reenissä. Viime videolla kun kuvasin, niin näytin vähän testaililiikkeitä, mitkä ei tuota kipua tonne niskaan, eli käytännössä kaikki missä epäkäs on kovaa osallisena, raskaat soudut suoraan vähän alaviistosta tai eestä, niin käy tohon, varsinkin jos myötäotteella vetää yläselälle, niin koitetaan suosia nyt semmosia, mitkä saa enemmän tonne leveille selkälihakselle menemään, niin kuvaillaan, ei oo kuvattu varmaan Koukolta reeniä ikinä, niin siinä käyn tosiaan välillä. Mulla on Koukolle kortti, välillä käyn Keljossa, Savelassa ja Seppälässä kävin jalat tekee tuossa toissapäivänä ja nyt menen tohon Palokkaan. Sitten mulla on Valorinteellekin kortti vielä ja sit mulla on Kymnolakasille kortti tohon keskustaan, missä pääosin käy reenit. Niin, mutta tykkään vaihella niitä, mutta nyt on tykästynyt tohon vastauteen juttuun ainakin mikä tehdään tohon reeni alkuun nyt selälle. Niin tänään tehdään yläropa vetäviä eli selkä taka-olkapäät, sitten tehdään ojentajat erikseen siihen. Niin kuvaillaan matskua, jos salilla olisi kenties hiljasta. Kello on nyt 12.11. Torstai aamupäivä on käynnissä. Ennen kuin mennään salille, niin tuosta reenityylistä sen verran mitä nyt. Dietin jälkeenhän mä otin tommosen 3 kuukauden jakso silleen, että tehtiin matalalla volyymilla ja tavoite saada voimatasoja ylös siistihköillä tekniikoilla ja niin kun semmoilla suht raskailla sarjoilla ja lyhyehköillä sarjoilla, pitemmillä palautuksilla. Nyt ehkä ton niskankin takia, kun se hermovamma oireilee tosta voimatasojen noususta, niin mä teen semmosen muutoksen ja on tehnyt nyt se parin viikon ajan, että mä tuun enemmän ylläpitokaloreihin. Mun paino on noussut nyt semmosen reilu 9 kiloa tosta dietin lopusta. Niin
ylläpitokaloreihin tullaan ja pidetään painoa, antaa sen tulla 1-2 kiloa alaspäin ja asettua siihen. Ei puoteta eikä nosteta painoa nyt muutamaan viikkoon, annetaan se asettua silleen, että se ei lähde liikaa pehmenee. Kun kehityskaala ollaan, niin nyt rupeaa huomaamaan sitä, että kun kalorit on ylällä, oli tossa dietin jälkeen, että saatiin semmonen hyvä vaste siitä semmoista reboundista dietin jälkeen, niin nyt on järkevä vähän himmata sitä, ettei lähde niinku lihoa liikaa. Kunto on vielä pysynyt siistinä, ei missään nimessä semmonen kuin dietillä lopussa, eikä tarkoituskaan, mutta rasvat on varmasti siinä jossain 10 hujakoilla edelleen. Niin pidetään siinä hetki. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että mä otin lepo- ja reenipäivältä noin 50 grammaa hiilaria pois ja sitten otin myös protskua 20 grammaa lepo- ja reenipäivältä pois. Ihan sen takia, että vähän saadaan sitä ruoansulatusta paranee ja vähän rupesi tuo ruoka tökkiikin tossa. Osittain tietysti ton niskakipuilun takia, kun mulla on ollut katkonaista reeniä tässä nyt 2-3 viikkoa. Mutta reenityyli muuttui silleen, että sen sijaan, että levättäisiin isoissa liikkeissä, vaikka tämmöisessä soutuliikkeessä tai kyykkyliikkeissä, niin 4-5 minuuttia sarjoissa ja tehdään vaikka 2 pääsarjaa raskasta samalla painolla, niin koitetaan tehdä 3-4 hyvää sarjaa samalla painolla parin minuutin levolla. Eli mennään isommalla volyymilla, enemmän sarjaa, vähän enemmän toistoja, vähän enemmän kontrolloituja ne toistot. Eli koitetaan vähän saada enemmän semmoista niin volyymipainotteista, pumpataan verta ja ravinteita sinne lihakseen. Toki tehdään raskaasti, niin raskaasti kuin pystytään siinä puitteissa, että sarjamäärä viikkokohtaisesti ehkä puolella lisääntyy aikaisempi, jos mä oon tehnyt vaikka selälle 6-8 kovaa sarjaa vaikka viikon aikana, niin nyt mä saatan tehdä 10-15 sarjaa niin kuin tähänkin reeniin selälle. Niin semmoista volyymipainotteista lyhyemmät palautukset, niin se yleensä asettaa ton niskaa, että sitä kun tehdään pari kuukautta, niin se niskakipuilu asettuu. Mutta se ongelma tuntuisi nyt olevan se, että se on todennäköisesti keskihermo tuolla mun niskassa, mikä kipuilee. Ja mä menen hermoratatutkimuksiin 22.4. se meni kuukauden päähän ja selvitellään voiko sitä kirurgisesti jotenkin operoida. Magneettikuvissa kävi viikkosta keskiviikkona, siinä ei ole uutta pullistumaa nyt niskassa, mikä on tietysti hyvä juttu, mutta tavallaan myös huono juttu, koska jos siinä olisi pullistuma ja niin kuin hermopinteessä, niin se pullistuman leikkaamalla ja se hermopinteen vapauttamalla se kipu lakkaisi. Mutta sitä nyt ei voi tehdä, niin se täytyy lihaskäsittelyillä ja reenitapamuutoksilla koittaa fiksata, että se kova jännitys lähtee. Me ollaan semmonen niin ponnistus, jännityspääsärky koko ajan. Eilen tosiaan se kuivaneulaksa kävi, se löi semmosen varmaan, en mä nyt tarkkaan tiedä, mutta se sanoi, että varmaan 35-40 neulaa tonne epäkkäisiin ja taka-alkapäähän ja vasempaan latsiin ja kallon pohjaan tonne. Ihan kosketusorgana tää, niin mua ei tänään ole sattunut päähän eikä eilen illalla, mutta siis en ole ikinä ennen käynyt siinä, vaikka on käynyt faskia-käsittelyssä ja tosi kovaakin hierottu, niin ei ikinä mennyt näinkin peiksi ainakaan epäkkäät kuin tosta. Se toki hieroi niitä joku puoli tuntia myös kovaa, mutta sitten se laittoi niitä kuivaneulauksia, niin ihan rehellinen palaute tässä vaiheessa auttokipuihin saman tien, mutta meni aivan törkeen kipeäksi tuo käsitelty alue ja vieläkin on. Mutta lähdetään nyt jumpalle, katsotaan vähän miltä se tuntuu mut silleen. Lähdetään salille nyt, tää menee tämmöiseksi jaaritteluksi, meitä ei kiinnosta kunnolla. Nähdään siellä. Puhutaan päälle näihin videoihin taas tässä. Musiikki soi sen verran salilla taustalla, että se blokkaa. Tää on tosiaan se yhden käden vastautenveto, mitä puhun, että tykkään tehdä tosi paljon. Tää löytyy tosta Palokan koukolta ja sitten Seppälän koukolta ainakin. Tää on Davidin vanha laite ja ainakin itselle tää on niinku paras tämmönen vastaotteella oleva vipuvarsiveto. Menee tosi hyvin tonne leveille selkälihakselle suoraan ja tää on semmonen liike, mikä ei tuossa niskassa ainakaan itsellä tuota mitään kipua. Eli pystyy tekemään niinku raskaasti silleen ilman, että se tuntuu vihlasuna tuolla lavan vieressä, kun mä venytän. Se ongelma tuossa hermovaivassa itsellä on se, että silloin kun mä kurotan sinne venytykseen tai jos mä vähän päästä hartiaa nousee, niin silloin mulla aina tulee semmonen pistävä kipu tuolta käen läpi. Ei tällä kädellä mitään nyt tee, mutta tuolla äskeisellä kädellä vasemmalla puolella tehdessä. Ja nyt se on aiheuttanut niitä voimakkaita niin kuin päänsärkyjä, mihin joutunut vähän keventämään, mutta tuo kuivaneulaus tosiaan auttoi siihen ja pystynyt taas reenaamaan. Ja tää oli semmonen kivuton treeni niin sanotusti. Tässä sitten otin vähän salista vaihellen toki minkälainen T-soutu tuettuna on, mutta tässä on tämmönen Aeroviti rintatuettu T-soutu, mikä on aika vaakatasossa ja erittäin raskas. Esimerkiksi tohon mitä tuossa 10.8 tulee tehtyä, niin tästä saa ottaa semmosen 40 kiloa ainakin pois, että sama toistomäärä saadaan sarjassa. Tässäkin tein ihan samalla periaatteella kuin tuossa vastauteen vedossa yhdellä kädellä
3-4 hyvää suoraa sarjaa hallitusti ja hyvällä kontrollilla. Tähän väliin otin sitten alataljasoutua kapealla kahvalla. Alataljaa en itse tykkää selälle hirveästi tehdä, mutta nyt tein, koska oli laitteet varattuna, mihin olisin halunnut mennä tekemään, niin vaihteluna tässä. Ihan hyvää liike tämäkin. Tässä olisi tämmönen lisäjuttu, mitä ehkä tuossa viimeisen diettijakson aikana rupesin tekemään enemmän. On kevennetty leuanveto niin kuin laitteessa. Mun mielestä tämä ei ole sama asia kuin normi leuanveto tai vaikka kumilla kevennettynä. Tai jotenkin tämmönen tosi lukittu liikerata, ja mä saan ihan älyttömän kovan kontaktia supistuksen tonne leveäselkälihakseen, eli latsin tonne ihan alakiinnitykseen, jenkkakahvan tyveen. Tälleen kapealla kun vetää, niin mä koitan vetää ihan niinku alarinnan kiinni periaatteessa tonne kahvoihin ja rinta pystyssä, niin mä saan tosi hyvän paineen tonne. Ja en koita tässä niinkään keskittyä siihen, että mä vedän isolla tai mahdollisimman pienellä kevennyksellä, siis vaan koitan saada vaan semmoisen kovan kontaktia. Lyhyellä palautuksella tein useamman sarjan tässä. Ojentajille mä otin 3 liikettä yhteensä, selälle 4, taka-alkapäälle 1. Kaikista ei saatu video, tässä nyt on viimeisin video, mikä tuli kuvattua. Pyrin kuvaa kuitenkin videot silleen, ettei se muita häiritse. Treeniltä tultu nyt kotiin tähän, jäi 1 ruoka välissä tuossa kuvaamatta. Reenin jälkeen söi ihan riisipuuroa ja pari kauraleipää ja heräprotskua ja panskua ja ei siinä tainnut muuta olla. Hunajaa pikkusen laitoin niin kuin makeuttajaksi siihen sekaan. Mutta semmoista nopeata hiilaria, vähän rasvaa, hyvin sulavaa protskua. Nyt teen tässä itselle illan viimeisen ruuan tänään, niin kuin lämpöisen ruuan, niin siinä on gluteenitonta makaronia ja sitten 7-pinnasta naudanjauhelihaa ja vihreitä pappuja tulee silputtuna ja sitten dolmiokastiketta tuolla seassa ja pikkusen ketsuppia mauksi. Pari kauraleipää tein siihen kaveriksi, mutta vetäisin tossa yhden niistä. Tää on hyvä tää 100-pinnainen kauraleipä. Siinä on vähän tommoista oliiviöljy, pellavaöljy pohjasta peseen levitettä ja sitten 5-pinnasta kadettia ja kultakalkkuna. Nyt kun vähän laskin niitä, niin 220 protsku, 400 hiilari, 8 rasva, 3200 kaloria tasaan. Siitä semmonen 10 pinnaa vielä puuttuu hiilaria, niin syön varmaan jonkun omenan tuossa illasta tai appelsiini sitten, niin se menee 10-20 hiilaria tulee siitä, niin menkö se sillä. Kävin hakemaan tuommoista hierontapallot tuohon plantaarifaskittiin, jos auttaisi, kun tuntuu, että vähänkin kävelee, niin jalkapohjat äärätyy heti siinä. Meinaa nuo jalkapohjat tulee tuo heti tosta, kun kävelee. Sain tosta dietiltä vaivaksi teille ton plantaarifaskitin. Jalkapohjat kiristelee heti, kun kävelee. Seuraavana päivänä silleen, että ei oikein pohkeita on voinut reenailla. Pohkeet on niin pienet, niin ei oikein varaa jättää niitä reenaamatta hirveästi tässä. Koitetaan hierontapallolla jumpata, jos saatais. Niska on tosi kipeä kyllä tuosta kuivaneulaiskäsittelystä, minkä teetätin siihen. Mutta päätä ei ole särkenyt tänään niin paljon enää. Nyt on koittanut käydä se, että joka toinen päivä käy salilla. Että sais tuo niska lepoa. Semmonen 3-4 reeniä viikolla. Reenit kulkee kyllä ihan hyvin. Tuossa aiemmassa kun kuvattiin vetäviä reeniä, niin siinä jäi facepulli ottamatta videolle sitten ranskalainen punnerus taljassa pois. Tuohon koukolle tuli sen verran porukkaa, niin ei oikein onnistunut kuvata. Piti häiritä muita, sitten nuokin saa vähän silleen asetella, ettei muita haittaa. Itelle on ainakin hieman kiusallinen kuvata salilla silleen, kun siinä on porukkaa. Ja ei voi olettaa, että muut tavallaan väistelee sen takia, niin se pitää kuvata silloin, jos se on mahdollista. Jos se ei onnistu, niin sitä ei kuvata. Kokeillaanpas plantaarifaskitin hoitoa. Tää tuntuu hyvältä. Tässä oli sitten apuna kuvausmaisteri Anu kuvaamassa, niin saatiin tämmönen leffamainen sarja videolle nyt hienosti. En jaksa editoida, mutta tässä tämmönen Davidin vipuvarsikone ollaan Seppälän koukolla Jyväskylässä ottamassa jumppaa. Ja tosiaan ton niskahomman takia joudun nyt vähän näissä koneissa punnertaa enemmän. Niin tää tuntuu ainakin tosi hyvältä. Olen aiemminkin tehnyt joskus vuosia sitten, mutta vähän kuormia hakien. 3-4 hyvää settiä tässäkin. Taisi tulla 3 sarjaa samalla kuormalla. Pikkusen jätetään varoja siitä semmoista kovimmasta failuresta. Tässä on sitten Anu pari toistoa selkälaitteesta, muut unohtuu sitten kuvata. Tässä sitten jostakin
varmaan huomaatte, että Anu ei ollut kuvaamassa ja laitoin itse ton kameran reenikassin päälle ilman mitään jalustaa. Kohdistus kohdehenkilöä vähän ontuu, mutta tässä taisi olla viimeinen sarja sitten tuosta vipuvarsi punnerusveestä. Laitetaan nyt siitäkin, oli sen verran onnistunut sarjan kuvausvideo. Itse asiassa niin kuin vaihteluksi nämä tämmöiset pakkakoneet ja vipukoneet on yllättävän hyviä. Aika vähän tullut loppujen lopuksi tehtyä, varsinkin punnerusliikkeessä näitä, että aina käsipaineja ja tankoa ja smittiä suosinut, mutta melkein täytyy sanoa, että ainakin tällä hetkellä kun tuo hermovamma temppuilee, niin saa jopa paremmin nämä perille. Tässäkin saa säädettyä tosi hyvin se, että se ei lähde ihan älyttömästä venytyksestä, ettei se ärsytä niskaa mulla, niin tuntuu tosi hyvältä. Tässä sitten testasin tämmöistä Hammer Strengthin tasapunneruslaitetta, missä on painopakala vastus. Erittäin hyvää ja täytyy sanoa, että varmasti niin kuin, mitä itse on varmaan kymmeniä tämmöisiä punneruslaitteita testannut, niin ehdottomasti niin kuin top 2 menee ja tämä tai Aerofitin se tasapunneruslaite, mikä 10.8, niin on varmasti parhaita, mitä olen itse tehnyt tämmöisistä. Punnerta vielä lopuksi otin tämmöistä jyrkkää vinopenkkiä, mikä menee ylärinnalle ja etuolkapäälle tehokkaasti. 3 siistiä suoraa sarjaa. Tuohon ei tarvinnut isoa painoa, kun otettiin tolleen stopeilla. Siinä on 30-35 sarjapainoina nyt. Haukkarille otin sitten noiden punnerusliikkeiden jälkeen tämmöistä yhden käden Scott Howis-kääntöä. 3 sarjaa ja Hammer tämmöistä narukääntöä taljassa 3 sarjaa. Mahdollisimman puristavia hallittuja toistoja. Ei mitään erikoista. 6 hyvää suoraa sarjaa Howikselle. Howis on pienlihasryhmä, ainakin minulla toistaiseksi. Ja ollut viimeiset vuodet tässä, parikymmentä vuotta, niin riittää pien työmäärä. Jos niitä hirveästi reenataan tai erikoistekniikoita paukutetaan, niin tuntuu, että se vähän liikaa on sitten noista niin selän ja rinnan reeneistä pois, kun kyynärtaive ja kyynärpäät ärtyy. Sitten vipaareissa paria variaatioa, tämmönen Hammer Strengthin laite. Pyrin tulemaan mahdollisimman ylös, painottaa siihen, että supistetaan ylös saakka niin pitkälle, kun se laite tulee. Eli hieman normaalia ylemmäksi, mitä monesti näissä tehdään. Siinäkin 3 hyvää siistiä suoraa sarjaa, 10-15 toistoa. Toisena vipunoston variaationa vipunosto sivulle taljassa. Koitan pitää supistuksessa ja kontrolloida negatiivisen. Laittanut ton vipunoston lähtölinjan silleen, että se ei lähde ihan suoraan alaviistosta, vaan enemmänkin tosta pikkusen polve alta, niin se vastusprofiili on parempi siinä. Jumpalta ei saanut ihan kaikkea kuvattua tuossa koukolla, nyt se on vähän hankala kuvata nyt kun edellisen reenin kävin Palokan koukolla ja nyt Seppälässä, niin siinä on sen verran porukkaa, niin hankala asetella kamera silleen, ettei se muita häiritse, niin koitin aina reenikassin päälle laittaa, mutta haukkarille jäi kuvaamatta tämmönen hammerkääntö narulla taljassa. Siinä oli päällisin puoli reeni nyt. Nyt on tosiaan sen verran hyviä uutisia tuosta lemmikkirintamalta tullut, kun viime videon lopussa puhui siitä, että koira mahdollisesti ollaan ottamassa. Meillä on ollut nyt niin ikävää tuuria noiden koirien kanssa, ekana tuo Aadan syöpähomma ja sitten eutanasia ja sitten otettiin se ukkokoira, mikä jouttiin sitten luovuttaa allergian takia pois. Niin nyt on Aadan tavallaan samasta kennelistä tulossa pentuen, niin sieltä todennäköisesti sitten kesäkuussa otettaisiin tai ollaan varattu nyt meille Rottweileri sieltä. Katsotaan vielä, onko se uros vaan narttu. Se pitää myös testata vielä tosiaan ennen kuin otetaan se allergian kanssa, mutta mietittiin myös sitä, että onko se mahdollisuus siinä, että urokselle on Anu allerginen eikä nartulle. Rottweiler narttuhan meillä on ollut se yli 9 vuotta ja sen kanssa ei ollut ongelmaa, pientä tukkosuutta lukuun ottamatta, mutta tuo ukko uros Amerikan Bulldogista aiheutti aika koviakin oireita sitten, että Anu oikein happea saanut kotona, niin ei oikein onnistunut, kun sitten työtkin pitäisi täältä tehdä, niin jouttiin tekemään tommonen ratkaisu, mikä ei ole mikään kivaa. Käytännössä semmoinen olo, että tässä nyt on menettänyt 2 koiraa lähiaikoina, mutta otetaan varman päälle ja käydään testaa sitten, kun niitä pääsee katsomaan hyvissä ajoin, niin parina päivänä käydään sitä kokeilemaan sitten pentukoiran kanssa, että miten tullaan allergian kanssa toimeen. Mutta narttuhan se on luultavasti sit oltava varman päälle, jos se on sukupuolikohtainen se allergisoiva juttu siinä. Mielellään kuulisin myös teiltä kokemuksia, jos jollain katsojalla on siitä kokemusta, että allergisoiko teillä, ketkä olette allergisia, siis ei mitään koira, tämmöistä lemmikkieläin nuhaa
vaan ihan oikeasti astmaatikkoja tai tosi allergisia, ette te voi vaikka koiraa pitää tiettyä, niin vaikuttaako uros ja narttu? Koska selkeästi ainakin tuo Rottweiler ja American Bulldog oli tosi iso, että sitä ei pystynyt edes pitämään, mutta rotikka oli ihan ok. Aadankin kanssa oli Anulla se, että jos se tuli vaikka nuoleen kaulaa, niin sillä punautti kaula. Mutta ei mitään semmoista niinku häiritsevää, ettei sitä olisi voinut pitää, mutta tuo ukko teki sen, että se ei pystynyt, kun se oli pitänyt sitä, niin koskee itseensä silmiä eikä naamaa, ärtyi ja allergisoi niin pahasti. Ja sitten se rupesi keuhkon päälle käymään, että PEF-mittaukset rupesi laskemaan vähän liikaa, eikä ottanut avaava eikä hoitava astmalääkekään siihen. Ja sitten vielä ukon lähön jälkeen joutui kortisonikuuri syömään siihen aika isolla annoksella, että se meni ohi. Ja silti se 1-2 kuukauden, eikö se ollut, että se oireili sulle? Että heräili esimerkiksi yöllä semmoiseen kuivaa yskään, niin kuin varmaan 2 kuukautta, kuukausi ainakin sen jälkeen vielä. Että onneksi ei kroonistunut, mutta semmoinen olo, että 2 koiraa on menetetty ja mutta kuitenkin kokenut, että se koira on niin helkkarin tärkeä meillä, että kokeillaan vielä kerran. Ja Rottweileri on vaan paras. Niin semmoista koirarintamalla. Mahdollisesti sitten kesään lähestyessä tänne ilmestyy semmoinen pikku taapertaja tuonne taustalle aina sille. Se hiippailee tuolla takana, aina kun mä kuvaan sitten. Käymässä pitkästä aikaa päiväporeissa, ei tullut käytyä. Pihaakin alkaa pikkuhiljaa asumaan. Tuo tekee ihan hyvää palautumiselle välillä. Tulee tosiaan aika vähän vaan nykyään käytyä tossa. Käydään nyt. Tortilla pizzat lauantai illan päälle tähän. Anu laittaa kananjauhelihaa, mä laitan naudanlihaa ja tomaatteja, juustoa, tomaattipyrettä. Laitetaan tämmösiä uusia kauratortilla. Näissä ei ole vehnäjauhoa ollenkaan. Näissä on niinku kaurajauhoa 37 pinnaa ja sitten riisijauhoa. Testataan minkälaisia. Ananasta laitetaan myös kaveriksi ja mitäs muuta. Laitetaan noita kirsikkatomaatteja sitten 5 pinnasta juustoa. Vetään pikkupalasiksi nuo ananakset tuohon. Nyt laitetaan uuniin. Mä teen 4 törtillää itelle. Valmista kokke. Kyllä varmaan. Sitten laitetaan Avio Bro tortille tonne. Tänne tuli virpoja. Tuliko virpoja? Joo. Katoppas miten hieno, näytäpä. Kyllä, kato nyt. Hieno. Kuvat sopivan läheltä, mä näyn siinä vaikka tästä. Tässä oli tämmönen pienmuotoinen V-logi taas jälleen kerran. Nyt on tullut vähän taukoja ja epäsäännöllisyyttä tosiaan noista videoista ja videoiden teosta, mutta pyritään tekemään tänne kuitenkin aina videoajan puitteissa ja kiitos jälleen kerran, jos katsoit videon ja muista heittää kanavatilauksia ja paina tosiaan sitä sydännapukkaa sieltä ja jätä vaikka joku kommentti, jos tykkäät katsoa videoita, niin näitä on vähän mukavampi tänne myös jatkossa tehdä. Ja semmosesta haluan myös mainita tässä, että jos kevättä ajatellen haluaisit vaikka minun henkilökohtaiseen valmennukseen noissa kuntosalihommissa, niin laita rohkeasti verkkosivun kautta viestiä yhteydenottolomakkeen kautta. Sieltä löytyy myös tämmöisiä edullisia valmis treeniohjelmia ja ruokavalioita edullisesti 19,90 hintaan. Ja sä saat ne ilmaisiksi semmoiseen valmennussovellukseen kuin Step to Fit. Se on kätevä sovellus, siellä on kuvalliset, kirjalliset ja video-opasteet liikkeisiin. Mutta henkilökohtaisen valmennuksen puolta sen verran, että tuohon huhtikuun ehkä toiselle viikolle on mahdollisuus aloittaa niin kuin lähimpänä, jos semmoinen kiinnostaa. Ole hyvissä ajoin siitä liikkeelle ja laita viestiä. Siinä oli semmoinen pikku mainos tänne YouTuben puolelle noista, koska harvemmin mainitsen erikseen noista palveluista tänne somekanaviin. Kiitoksia oikein paljon sulle ja oikein mukavaa pääsiäis... Eikö mikä tää? Mikä pyhä tää? Palmusunnuntai perään. Mä oon päivissä sekaisin. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.